miten raata se nyt kuulostaati, mutta niin mä itse, mitä mä Suomessa syntyneenä toto itääni, mä en ollut missään muussa maassa. Mutta kyllä mä sanoisin, että jos mä avattaisin niin Ruotsissa asuisin, vaan jossain Göteborgissa tai mitä näitä Ruotsin tunnetuimia tuntia valtioita, niin en minä Ruotsissa taantuna mitään kiitoslaulua laulua sille maalle. Mä tosin. Jaa, no hyvä. Sä äänestit vasemmistoa. Enpä ole ikinä äänestänyt sitä. Mutta mä en nyt kommentoi siihen enempää. Eli tää... Ja mä niin pelkään näitä oikeasti vielä viimeisiä veteraaneja, mitä Suomessa on. Mä en tiedä, paljon tuossa sotaveteraaneja vielä on Suomessa jäljellä. No joo, mutta ei niitä hirveen monta sotaveteraania tuitenkaan enää ole, että taitti on mulla olla ollut jo, silloinhan niitä autoi tuolle enimmäkseen, mä muistan, minä vuosilla oli Suomessa tää presidentti Mauno Toivisto tuoli, niin sen vuosiluvun jälkeen on just saatanut enempi tuolle näitä sotaveteraaneja, ei just. Tämän Niinistön aitatauden aitana oli presidenttinä, niin tämä näköjään näyttää olevan semmoinen, että nyt tuo Alexander Stubb on presidenttinä täällä Suomessa, että ja totomus nyt on suurimpana ja näyttää, että nyt on nämä eurovaalit tulossa. Että ja mä niin kerron se, että mitä on niin mun tanto tuossa eurovaaleissa, että mennään tuon äänestää edes mitään. Niin mä sanon, että en, että minkä takia mun pitää tämmöstä tusetus touhua nuveta äänestämään. Tuosta tuo ei Suomi oikeasti päätä siellä mitään asioita. Tuo on täyttä tuommoista satana median pastaa, mitä on tetsittyä just tää. Mua niin vituttaa oikeasti, että mit satana nyt ajan touluissakin vielä opettaa tätä vitun pastaa oppilailleen. Tämmöistä, niin kuin, että me eletään jotain Suomessa. Tää on NATO-valtio, josta näköjään yritetään jo tuo Ameriitta. Että me ollaan menossa semmoiseen Suomi-Ameriitta-systeemiin, jossa hoidetaan niin tuon, ihmisen ruvetaan hoitamaan tälleen niin tuon, USA:ssahan tämä on jo ihan ilmiö, että ihmisiä hoidetaan silleen niin tuon temiallisesti. Eli temiallinen hoito on semmoinen, että jossa täytetään vaan lääkkeitä ja diagnostiittaa. Eli tämä soiten systeemihan on tavallaan, niin tuu, nyt tuu mä just sanoin, että lääkäripalvelu perustuu siitä, että sinä just täytetään tätä lääkkeitä ja diagnostiittaa. Vaan vaikea. Mutta nämä näytän nyt jo Aslannin sanoja, mitä siellä